Oi! On kyllä hyvin. Tämmöstä sit pitäis tulla. Oh, it's on. Kaikki käy. Ei käykään. Voi. No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan Kokkeli Bekkulit Special Editionia. Ja intro lähtee nyt. Tässä on kaksi vekkulia, jotka tekee kokkelia. Roni sekä vieras, Kokkeli Bekkulit on. Niin kuin te tiedätte varmasti mun aikaisemmista videoista, mä en osaa tehdä ruokaa ollenkaan, joten mä päätin opetella. Mä lähdin sitten etsimään tietoa siitä paikasta, mistä kaikki nykyihmiset hakee tietoa, eli siis TikTokista. Ja mä löysin muutaman hyvin kyseenalaisen reseptin, jota lähdetään tänään testaamaan. Ensimmäisenä tehdään maissiribsejä. Kattokaa nyt, eikö näytä hyvältä. Vähän majoneesia. Pieni ripaus. Kaikki tykkää ribseistä, kaikki tykkää maissista. Maissiribsit. Eli ensimmäisenä tarvitaan maissia. Kaikki joko? Avataan tää paketti, meneeköhän tää nytkin jo ensimmäisenä pieniä. Kuulemma tätä ei kansis leikkaa niinku tälleen poikki, vaan niinku kansis mieluummin painaa tuolta päädystä. Oh god, noni, ensimmäinen moka. Onks meillä mitään terävempää meistä? Jos mä saan tän niinku poikki tästä keskeltä. Pitäisikö mennä saman tien seuraavaan? Terottaa se puukkoa siihen. Ei mulla mitään terotinta ole. On just sulle kädessä terotin. Terotin? Mikä on terotin? Tää on terotin. Kyllä. Mä oon miettinytkin, että mikä tää oikein on. Sä oot terottanut puukkoa. Miten tää toimii? Näin vai? Nyt kun mä oon opetellut yhden, niin toinen onnistuu paljon helpommin. Round two, fight! Kiitos studioyleisö! You are too kind. Come on. Olee! Hän se on! Mies, joka katkaisi maissin! Näistä oikeesti voi tullakin jotain. Sitten tehdään piku sörseli. Tässä on kaksi pekkulia. Yksi ja puoli. Ei kun TSP on teaspoon, eiks onkin? Tämmönen sörseli sit tuli. Grillivastus päälle, 200 jotain. Ja sitten pensselöidään. Tuleekohan näistä semmosia kaarevia? On aika tyli. Chili olisi ehkä pikkasen vähemmän voinut laittaa, mutta ei siinä mitään. Mä törmäsin semmoseen TikTokiin, millä perunasta tehtiin semmonen niinku haitari. Ensin meidän pitää pilkkoa peruna palasiksi. Sitten sen jälkeen tehdä tommosia niinku diagonaalisia pilkkomisia. Syntyy tommonen haitari. Ja sit vaan uni. Ei se vaikeampaa. Mikä vois mennä pieleen? Ensin tää pitää kuoria. Tää on semmonen tehtävä, minkä Airo en laittaa mut tekemään. Sä voit vaikka kuoria perunat. Toinen on, että pitää niinku hämmentää jotain soppaa. Hei, luuta tuota kapulaa, niin se ei pala pohjaa. Pääty. Pois. Toinen pääty. Pois. Mulla on kaksi perunaa sitten varmuuden vuoksi, jos tää menee. Noin. No, voi. Ei vitsi. Tästä niinku pitäisi työntää tämmönen tikku vielä sitten läpi. Kattokaa, toi grillitikku hienosti blokkaa. Blokkaa se, ettei mene ihan tyveen saakka. Sitten tämmösiä diagonaalisia. Mistä painaa molemmista päädystä vuorossa? Totta. No, mua pelottaa vaan niin paljon. Ja nyt tästä tässä syntyy haitari. Ehkä tätä pitää tälle vähän venytellä. Jos yhden lastun tekeminen on näin stressaavaa, niin mitä sitten koko perheelle kukokkaa? Shoutout kaikille äiteille ja isille, jotka kokkaa. Lähellä oli. Toi oli niinku tämmönen harjoitus. Nähtiin mitä ensimmäiselle maissillekin tapahtuu. Että aina tarvitaan se yksi harjoitus. Koet petsin kanssa, niin se ei ikinä toimi, kun sä vaan painat. Se pitää pieni semmonen työntö tai veto liike, sama kuin painat alas. Kiitti Jeff Ramsey. Ja mä en miksi Airillakin aina menee hermot, jos yrittää neuvoa mulle jotain. Mä oon silleen,
Joo, nyt jatkaa ihan samalla tavalla. Who wants to live forever? Mitä ne tekee eri tavalla? Kato. Niillä on tommonen niinku mittarimato. Ting, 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 ja noin, kato ku... Tekee paljon ohuempia noita tota, viiltoja. Joo, mulla on kyllä aika paksut noi viilot. No niin, eli tosi pieniä viiltoja. Anteeksi, en haluaisi valittaa, mutta mä oon ottanut mun yhtä perunaa nyt kohta puoli tuntia. Hetki pieni menee, herra. Meillä on uusi kokki keittiössä. Nyt. No, nyt on kyllä. Nyt on löysä peruna. Oi! Tuli läpi. Damn. No nyt! Vitsi, tsiikatkoo! Toi oikeesti, ne näyttää niinku semmos kokonainen peruna. Kattokaa mikä glow up, niinku oikeesti. Nyt on le sauce valmis. Siinä on noi asiat. Me tehtiin nyt kaikki omat perunat. Tossa on mun, tossa on Danielin, tossa on Airin ja tossa on... Ei ollu! Ei ollu! Nyt yrität huijaa, hei! Älä yritä, älä yritä. Selit kuoret. Mhm. Vähän kuituu. Totta, totta. Kato, äiti mä teen ruokaa. 4 perunalastua. Se on aina kiva, kun jossain ohjeessa lukee, että lisää ripaus kevätsipulia. Ja kaikista pienin kevätsipuli on tämä. Vähän kyllä jännitti, että onko tätä myynnissä, kun ei vielä ole kevät. No pojat, maistetaanko? Tossa oli ohje. Tässä on lopputulos. Älä, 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 stop, stop, stop! You're ruining it! Ja nyt olisi luu. No ei, etten sä tota voi syödä. Ah, no sanon. On kyllä hyvin. Musta ensimmäinen hyvänmakuinen asia, mitä mä oon kokannut. On. Oikeesti. Mä voisin kuvitella, että tekis tämmösiä leffa joltaan varten. Tästä joku barbecue. Ihan ykkösyttö, oikeesti tosi hyvä. Mäkin maistaa ihan hyvää. No tuu maistaa joo. Pitääks tää kokonaan syödä vasta, se on kova juttu. Mä ainoa kuka tietää mikä on maissi. Vitsi tää on hyvää oikeesti. Peräkin TikTokista jotain hyötyä. Ja Ronista. Jos mä voisin tehdä. Ennen kaikkea. Seuraavaksi me tehdään pilvileipää. Tämmöstä sit pitäis tulla. Näyttää vähän joltain semmoselta niinku siivoussieneltä. No mitä just sanoo? Vähän niinku hattaraa, mut leipää. Ensimmäisenä meidän pitää rikkoa 3 kananmunaa. Huom, mä ite tykkään käyttää tätä GMO-vapaata. Kevin voi kertoa meille mikä on GMO. Geenimanipuloitu organismi. Tästä pitäisi ottaa noi keltuaiset pois. Semmoinenkin TikTokki tuli vastaan, että sun pitää vaan niinku tiputtaa kananmuna. Ja se rikkoutuu silleen, että siinä ei jää kuoria. Sillä onnistuu. Tulee onnistuu vai? Joo. Ootko sä testannut? Joo, on. TikTokissa vaan niinku tiputettiin jostain täältä korkeudelta ja se aukesi silleen täydellisesti. Ei jäänyt mitään. Ei, kato! Kato, kato! Busted. Mä jatkan tällä taktiikalla. Sitten lifehack numero 2. Tarvitaan pullo. Tosiaan noi keltuaiset pitäisi erottaa tosta valkuaisesta. Ja se onnistuu niinku näin. Wow! Tää ei ollu ees TikTokista. Tää oli mun päästä. Kyvi voisi juoda noin. Onks tää dare? Tää on dare. Et pysty juomaan noin. Kattaako? Et on niin kova ei. Enkö? Et on niin kova ei, et pysty juomaan noin. Et on. Et on. Et todellakaan pysty. Mä kuulin kerran, että sä et oo. Ai en pysty. Pysty. Okei. No, mä mietinkin, että mitä me niillä keltuaisilla tehdään, mutta välillä ongelmat ratkaisee itsensä. Tätä varten lisätään 10 grammaa cornstarchia, eli niin sanottua maissitärkkelystä. Sitten valkoista sokeria, 30 grammaa. Onks se nyt leipä vai pulla? Leipä. Amerikkalainen leipä. Oi nyt ne kiehuu. Ne kiehuu, ne kiehuu. No, vähän toi Kevin oma vaan. No niin. Ne
tää hyvä? Tilanne hallinnassa. Kyllä mä koko ajan niinku takasilmällä kurkin, että mikä se on menossa. Nyt sen täytyy, mutta se täytyy laittaa sit seinään kiinni. Entä jos on tämmönen? Se käy. Flex. Alkaako muistuttaa leipää? Ai niin joo, sekoita kananmunaa eka. Ups. Ei. Onks sillä väliä? No olisiko se pitänyt olla semmonen ihan kova vaahto? Niin silloin siellä on kyllä väliä. Eikö näytäkin ihan leivältä? Vähän en tiedä mitä leipää sä oot syönyt, mut... Lisääpä sinne pikasen punaista väriä. Älä kuitenkaan liikaa, ettei tule paha mieli. No, sitten vähän. Joo. Juuri se mitä haettiin. No niin, mitä sä teet? Avaa suu. Jep. Ai kuva vielä! Sori. Tää nyt niin vakava on. Hyvä, kun. Jadaa! Mitähän se muuttuu näkymättömäksi? Eikä! Wow! Tarvitaan varmaan joku lusikka. Mitä? Mikä toi on? Isomman nelän lusikka. Tää on leipää. Se on vähän tämmönen hyytelö. Mä oon sitä mieltä, että jokainen leipä saa olla just sen näköinen kuin itse haluaa. Kua ei oo pinkki. I have a bad feeling about this. Meneeköhän tähän niinku peruskinkku sitten? Kinkkujuusto päälle. Noniin, eiköhän se oo ihan leivämuotoinen. Tää maistuu, kun leipä oltais valmistettu kuussa. Tiettekö sitä? Space cake. Pojat, maistetaanko sitten, miltä nää maistuu? Hyvä. Yes. Aika hieno tuli. Kattokaa. Mitäs toi toinen puoli? Tää Kevinin oma kyllä vähän palo. Oh my god, Roni, se ei oo mun! Oi että. Laittoman makusta. Yhdet parhaimmat perunat, mitä on syönyt. Tänään on niinku ollut tähän saakka onnistumiseen päivä. Maistuu ihan chipsin ja ranskalaisen yhdistelmältä. Eli täydellinen kompo. Oh. Oli noita tekeminen kuitenkin aika vaikeeta. Success rate ei ollut hirveen hyvä. Ensikertalaisiin niin. Tavoittaa. Ekaan kertaa ollaan kuitenkin kaikki tässä kokkaamassa. Kauhean nälkä. Ei hätää. Haluut sä ananasta? Joo. Nimittäin mä törmäsin tämmöseen TikTokkiin, missä opetetaan avata ananas with bare hands. Okei, okay. Eli siis ensin tää piti tästä repästä. Tap the bottom. Eikö sen jälkeen pitänyt rollaa? Roll it sideways. Tää on 5 minutes crafts, et 5 minuutissa pitäis. Oi, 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 oi. Oi, mieluummin leikkaisi sorven, kun kokis tällaista kipua. Suorakin. Oliko se nyt niin tärkeää, että saat sitä ananasta? Joo. Asetat mut näin suuren vaaran. Mitäs se TikTok sit sanoo? Twist and pull. No niin, eli nyt se on valmis sitten. Kato! Noin. Twist and turn. Mä unohdin sen twistin. Kyllä tää toimii. Wow. No niin, olisiko se space cake vähitellä? Wow, wow, wee, wow. Oukaa, nyt se lyssähtää. Ei, älä lyssähdä! Nyt tää on tosi epäilyttävä. Älä nyt! Tuo näyttää huppapuppa purkalta, että sä oot jauhanut ehkä joku pari tuntia. Sitten oot heittänyt se jonkin huoneen nurkkaan ja sit se vaan omehtuu. Aivolta. Munkin mielestä tulee joku elinmielen. Niin, joku elinmielen. Ottakaa ne nopea kuvituskuva ennen kuin se lyssähtää. Masentuu enemmän. Noin. Noin. Nyt kun tän avaa, niin tän pitäisi olla semmonen niinku sponge. Mikä se on suomeksi? Sieni. Sieni. Wow! No, onhan se hieno. Onhan tää nyt aika hieno. Ei toi kyllä näitä sellaiselta, että sitä haluaisi syödä. Sitten tosta vaan kuule viipale. Sehän on niin vaikas. Noin. Tää mulle. Oota, haluut sä kinkku ja juustoa? En, kiitos. No niin, ei muuta kuin maistamaan.
Maistuu ihan samalta kuin miltä näyttää. Tämä maistuu ehkä vähän liikaa siltä kananmunalta. Joo, onko se kuumaa? Tämähän on makeet, et se siihen nyt mitään suolassa laitetaan. Mä sitä otan tutut. Tulee pääspäkäänkin nuoruutena. Mä maistuu huumikeksiä. Huumikeksi? Totta, niin muuten maistuu. Totta, niin muuten maistuu, joo. Laitaas tohon. Hyi. Tää kerrosleipä. Huumikeksi ja kinkku. No jos tohon laittaa, niin... Kuulostaa paremmin. Toi on vielä paremmin. Todettaa siltä, että toi voisi ehkä toimia. Oikeesti. Vois vaihtaa ruisleivän tähän. Kyllä mä oon ylpeä meistä. Tai siis musta. Yleensä mä kehitän täällä semmoista ylijätettä, että kukaan ei syö, mutta... Tällä kertaa... No lähes kaikki meni. Lähes. Kommentoikaa alle, että mikä näytti parhaimmalta. Mun nimi on Roni. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on... Moi.